No niin, kappas vain. Taas vähän trailer-reaktiota. Tällä kertaa onkin vuorossa Sonyn Morbius-elokuva. Ja Morbiushan on siis Spider-Man-sarjakuvista tuttu vampyyri, joka ei ole varsinainen vampyyri, vaan se on tämmöinen tauti, joka saa sen himoitsemaan ihmisverta ja antaa sille samat ominaisuudet kuin vampyyreillä, mutta se johtuu taudista tai jostain vastaavasta. Ja Sony on päättänyt suuressa viisaudessaan antaa Morbiukselle oman elokuvan. Morbius, mä oon tänä vuonna kattonut vähän sitä Ysärin Spider-Man-animaatiota, ja Morbiushan on siinä imemässä plasmaa, koska eihän nyt lapsille saa veren imuttelua näyttää. Ja sillä on siinä semmoinen tosi kiusallinen aksentti, ja se oli kaikin puolin niinku vaikea hahmo seurata. Sarjakuvissa mä oon jossain määrin Morbiuksesta tuttu, Dan Slotin aikaan se oli ainakin niin. Työskenteli samassa paikassa kuin Peter Parker, ja siis on siinä niinku ihan potentiaalia ja hahmona, ei siinä. Tätä elokuvaa mä tsekkasin sen ohjaajan ja kirjoittajat, ei ole juurikaan, niinku en ollut tuttu niiden aiemmista töistä. Katoin, että kirjoittajilla, mä en muista mitä niillä oli, mutta ei se kyllä luottamusta herättänyt, mitä niillä siellä oli. Elokuvaa tähdittää Jared Leto, joka totta puheen mulla on aina ollut vähän siitä semmoinen karmiva fiilis se on, niin siitä on liikkunut netissä paljon niinku juttua siitä, että se saattaa olla niinku joku tämmöinen seksuaalinen aistelija ja aina ketso jotain strippareja ilmeisesti kuristanut, ja sit mä oon kuullut jotain juttua, että sillä on joku oma kulttinsa niinku, ja tosi hämärää niinku tällaista huhua netissä. Ja sen lisäksi kaikki ne jutut Suicide Squadin sen ensimmäisen sen Pascal-version niin kuvauksista, miten se siellä niinku metodi näytteli. Eli oli koko ajan roolihahmossa ja lähetteli ihmisille jotain outoja lahjoja ja kaikkea tällaista. Siis oli niinku tosi karmiva. Mutta niin ihmiset voi itse googlailla, jos toi kiinnostaa enemmän. Jostain syystä se ei ole samalla lailla ollut pinnalla sen toilailut nytten, niinku, kun moni muu on saanut tavallaan. Monen muun pervoilut on tullut esille samalla lailla, mutta pointti kuitenkin oli se, että Jared Leto ei musta niinku mitään ihastusta herätä, joten siinäkin mielellään vähän varauksella suhtaudun tähän Morbius-leffaan. Ja tämä traileri tuli pari tuntia sitten, mä olin silloin liikkeellä, joten mä en niinku samalla lailla päässyt saman tien tänne, kun pääsin, niin Lightyear ja ton Book of Boba Fett trailer-reaktioiden kanssa videot tuli tosi nopeasti. Mutta niin mä ehdin nähdä jo tästä, että ensinnäkin toi thumbnail jo pelkästään sai nauramaan, koska niin siinä Jared Leto on silleen niin kuin tosi yrittää ilmeisesti olla jotenkin tosi coolin tai vihaisen näköinen silleen kulmat kurtussa ja katsoo vähän niin kuin silleen alaviistosti ja se niin kuin mulla heti niinku silleen, mä en tykkää myötähäpeän konseptista, mutta en mä oikein osaa sitä muuten kuvailla. Siitä tuli sellainen just sellainen fiilis, että minä olen niin pahis. Ja niin. Muhun ei vaan sellainen niinku emopahuus yhtään niinku vetoa. Musta se vaan tuntuu naurettavalta. Sellainen niinku itsetietoisuus puuttuu siitä kokonaan, joka vähän huolestuttaa. Mä näin, ja koska tää on julkaistu jo pari tuntia, mä näin jotain screenshotteja jo, mutta sori, mä söin justiinsa, joten multa meinaa röyhy tulla. Anyway, miten olisi vaikka lasien vaihto ja traileri päällä, niin katsotaan, onko mulla mitään sanottavaa siitä elokuvasta. Tai ei elokuvasta, mutta trailerista ja markkinoinnista. Muistetaan kuitenkin se, että niin ei arvostella niin elokuvaa ennen kuin se on nähty, koska sehän olisi niin kuin ihmisten ajan tuhlausta. Okei, Morbius, virallinen traileri. Ja ensin tietenkin traileri tässä alussa, koska miksi ei. You need a doctor? I am a doctor.
Take the risks. If you're gonna run, do it now. There's something inside of me. It's Dr. Michael Morbius at your service. Global fan art contest. Ok. Rehellisesti. Näytti paremmalta kuin mä odotin. Että mulla oli vähän niinku hämmentävää niinku mun fiiliksiä kerätä siinä. Mä en hirveästi niinku arvosta sitä, että Morbius siinä niin Jared Leto siinä Kainalosavojen kanssa teeskentelee vammasta, se on jo niinku alkoi niinku huonolla. Vähän niinku mauttoman oloisesti, mutta niin mä en oo oikein ihminen tietenkään siitä puhumaan välttämättä. Mutta niin mitä tosta nyt sanois? Se niinku ei se miltään niinku maailmaa mullistavalta kuitenkaan näyttänyt. Mä vaan odotin niinku täystä niinku fiaskoa. Joten niin nyt mun on odotukset niinku vähän vaikee nyt asennoiduttua uudestaan. Siinä näytti, että niin siinä on vähän mysteeriä, että mitäs mulle nyt tapahtuu. Niinku sillä oli joku tauti, jota se lähti tutkimaan, että mä parannuskeinoa sitten lepakottakin jotain, eli vähän tällaista hyvin fantasia-meininkiä. Ei nyt niinku varmastikaan mitenkään omaa perästä. Että se ehkä tossa on, että ei suoranaisesti tuo mitenkään semmonen niinku mitään sellaista uuden tuoksua ei ollut ilmassa mun mielestä. Että siinä noin näytti tiisaavan jotain sellaista niinku, että tuleeko sellaista sankari vai pahis, että yritetään sellaista pahan ja hyvän välillä poukkoilua hakea siitä. Ilmeisesti jotain sellaista niin vaikeuksia sitten pitää niitä vampyyrihimojen kurissa. Joka niin. Joo, kyllähän se kuuluu tällaisen Morbiuksen tarinaan, mutta enemmän mua kiinnostaa sitten, kun nähdään niitä sitten, kun leffan nimi on Blade. Että sehän siinä on ongelmana. Tyrese Gibson oli siellä. Fast and Furious-leffoista tuttu, näytti aika mitään sanomattomalta roolilta. Samoin siinä oli se joku nainen, jonka nimeä mä en kuollaksenikaan nyt muista. Näytti olevan jonkinlainen niinku toveri tolle Morbiukselle. Joku sanoi hyvin tuolla leffahullun Discord-ryhmässä, että tää saattaa olla niitä elokuvia, josta ei jää päähenkilön lisäksi yhtään kukaan muun mieleen. Eikä toi niinku Morbiuskaan sinänsä niinku hirveen kiehtovalta vaikuttanut. Mitä nyt niin kuin visuaalisesti toi oli vähän parempaa kuin mä aloitin. Ja se ei ollut niin yhtä semmoinen myötähäpeä herättävä niin kuin, tuolta asenteeltaan. Mä vähän hörähdin tuolle Venom-vitsille tuossa lopussa. Tuossahan on ihan sinänsä mielenkiintoista kysyä se, että mihin universumiin tämä nyt sijoittuu. Koska se, että siellä oli Michael Keaton, joka tuntuu vihjaava, että se saattaisi olla niin kuin MCU:n Vulture. Mut sit siellä oli seinällä oli niinku maalattu Spider-Man, joka oli niinku Tobey Maguirein esittämä Spider-Man. Ja sitten Daily Bugle näytti samalta kuin
mun mielestä kuin tuossa Venom-leffassa. Ja siinä lopussa se teki tuohon Venomiin referenssin. Mutta oliko se sitten niinku se Spider-Man 3 Venom vai Sonyn Venom? Ja just tämä, niinku, että mihin maailmaan toi sijoittuu, on vähän hämmentävää. Mut, ja samaan aikaan, niin se ei ole edes niin oleellista. Oleellista on se, että tuleeko tuosta hyvä elokuva. Ja sitä mä en osaa sanoa. Se lentäminen siellä junassa, tai metro siellä asemassa, kun siellä oli jo outoa sellaista väreilyä ilmassa. Se oli ihan mielenkiintoisen näköistä, mutta ei välttämättä maailmaa räjäyttävää. Siinä oli yhdessä kohtaa oli vähän sellaisia Batman-pipoja, jossa on väkisin, kun siellä oli niin paljon lepakkoja. Tuli mieleen Batman Begins, jossa se kutsui niitä lepakkoja sinne niin mielisairaalaan. Ja siis pakko sanoa, että kun sanoin niitä varauksista, mitä mulla oli näitä letoa kohtaan, niin se kun mä näen siitä niinku tuolla sairaalassa hoitamassa lapsia, niin ei oikein vakuuttanut siitä. Tuli kyllä vähän semmoinen, niinku, että pitäisikö sulla olla siellä fiilis. Mutta niin. Ristiriitaiset fiilikset siis. Morbius, meneekö mä katsomaan tämän, riippuu molestakin seikasta. Että niin. Jos mä kuulen, että on hyvä, niin varmasti sitten, jos sattuu pääsemään lehdistönäytökseen, joihin mä tuun pääsemään nyt, mä sain pressipassin vasta, niin jos tästä tulee niin kuin Tampereelle pressinäytös ja mä pääsen siihen, niin sitten ehkä. Ja sitten tietenkin niin. No voihan se olla sellainen, että niin kuin jos se tulee, onko se tammikuussa vai helmikuussa, jos ei ole paljon muuta arvosteltua, niin sitten se pitää ihan vaan senkin takia, että saatte jotain katsottavaa muuta. Multa sitten, no. Eikä siinä, kertokaa alhaalla, että kommenteissa, että mitä mieltä te olette itse tästä trailerista. Ja muistakaa, pitää niinku antaa mulle positiivista ja rohkaisevaa palautetta. Muistakaa katsoa noita muita videoita, onhan siellä arvosteluja taas ja vaikka minkä. Army of Thieves-arvostelu tuli ihan vasta. Lisäksi oli muitakin trailer-reaktioita ihan vasta tullut Lightyearista ja Book of Boba Fettista. Ja muistakaa painaa sitä yläpeukkua tietenkin ja muistakaa tilata kanava ja muistakaa rakastaa ja kunnioittaa toisianne.